kupletin juoni illalle on nyt selvä. Se on tulos tai ulos. Niin millä tavoin olette joukkojen kanssa käsitelleet tuo eilisen tappion IFK:lle? No joo, käytiin läpi, mitkä toimi siinä ja parannettavaa löytyy. Ja sehän tämä homma juoni on, että kumpi pystyy parantamaan eilisestä. Että tilanne on selkeä, ei tarvitse kauheasti miettiä, niin kuin sanoin. Eilen kaksi ensimmäistä erää Kärpät oli selkeästi niskan päällä oleva joukkue, mutta kolmannessa peliin itkahti sitten vähän helsinkiläisille. Niin osaatko sanoa, että tapahtuiko siinä sun nähdäksesi liikaa passivoitumista, loppuko pelaajilta vaan liike vai oliko kyse enemmän korvien välistä? Ehkä se on enemmän siitä, että kun kaikki tietää, että on kaksasista joukkuetta, niin ne momentumit vaihtelee. Totta kai me haluttaisiin hallita pelitapahtumia koko 60 minuuttia, mutta näin ei nyt käynyt ja ehkä se tärkeä oppi, että silloinkin pitää pystyä puolustamaan hyvin, että välillä kaveri saa sen momentumin ja päinvastoin, kun meillä on momentumi, niin täytyy pyrkiä käyttämään tehokkaammin ne paikat hyväksi. Vähän ehkä annettiin turhaan se kiekollinen peli kolmannessa erässä kaverille ja sitä kautta se pelirytmi, mutta otetaan opiksi, niin kuin sanoin. Omalla urallasi Kärpissä olet monesti saanut pelata lukuisia otteluita selkäseinää vasten. Muuttuuko se ikinä helpommaksi? Ja miten oikein valmistat ja psyykkaat pelaajia tuota iltaa varten, kun tietää, että nyt ollaan veitsi kurkulla? No itse asiassa tilanne on sinänsä helpompi. Niin kuin sanoin, nyt ei tarvitse kauheasti miettiä. On vaan tietää faktaa, että tietää, että tänä iltana on peliä, sen jälkeen ei tietää tulevasta. Niin ei tarvitse miettiä, ei ole tulevaisuuteen, ei tarvitse kauheasti haihatella. Että nyt mitataan se osaaminen ja se joukkueen niin kuin isku ja tilanne on rehellinen ja se on just parasta tässä keväässä ja parasta mitä joukkueelle voi tulla, että me päästään heti uudestaan hommia eli sen jälkeen päästään korjaamaan asioita ja tekemään yhdessä parempaa tulosta. Kerro vielä loppuun, että millä konsteilla Kärpät sen pakkovoiton tänään Nordikselta kaivaa? No kyllä meidän täytyy olla pikkusen kovempia kiekossa ja pysyä viisikkona tiiviimpänä, ettei anneta kaverille. Ne sai muutaman nopean käännön, mistä ne sai sitten maali. Ollaan vähän tiiviimpänä viisikkona ja sitten tosiaan vähän jämäkämpää pelaamista kiekon kanssa, niin mä uskon, että se kautta hyvä tulla.